EU-parlamentin vaalit järjestetään vajaan 2 viikon kuluttua. Ja nyt näyttää siltä, että keskusta oikeisto, johon kokoomuskin kuuluu, menettää jopa 60 paikkaa. Kansanedustaja Sanni Grahn-Laasonen, mistä tämä johtuu? No varmasti siinä näkyy tämä edelleen käynnissä oleva eurokriisi ja se vastuunkantajan rooli siinä, että ilman muuta sillä on vaikutusta, että ihmiset lähtee miettimään ehkä jotain helppoja ratkaisuja tai jotain muuta, mutta että mä luulen kuitenkin, että meillä on mahdollisuus tässä tehdä sellainen vahva loppukiri ja osoittaa, että nämä toimet, mitä on tehty, itse asiassa tehoaa ja ovat johtamassa parempaan suuntaan koko ajan. Että jos mietitään vaikka Irlannin tilannetta, Portugalia ja Espanjaa, niin tätä kriisiä on hoidettu vastuullisesti ja hyvin ja mä uskon, että se tulee myös näkyy siinä vaalituloksessa sitten, kun todella sunnuntaina tolpat nousee. Kokoomus on ollut Suomessa hallitusvastuussa useita vuosia. Kuinka paljon tämä syö kokoomuksen kannatusta vaaleissa? No kokoomuksella on kuitenkin tästä eurokriisin vastuutehtävästä ja pääministerivastuusta huolimatta nyt hyvä eteenpäin menevä tekemisen meininki tuolla vaalikentillä ja ihmiset tulee kuuntelemaan ja he tuovat näitä viestejä ja mä luulen, että kokoomus itse asiassa tulee saamaan ihan hyvän luottamuksen kansalta. Eli meillä täällä Suomessa tämä talouskriisin vaikutukset näkyy siinä, että vastuunkantajia arvostetaan ja sitä, että löysät puheet ei nyt auta, vaan nyt pitää pystyä tekoihin ja uudistamiseen. Ja kokoomuksella on paras lista. Meillä on erittäin ammattitaitoisia, hienoja, kansainväliset mitat täyttäviä ehdokkaita, joista valita. Mä itse asiassa kuullut, että on jopa vaikeus valita, kun on niin hyviä. Äärioikeisto näyttäisi nousevan näissä vaaleissa. Mitä tämä tarkoittaa EU:n tulevan työn kannalta? No, näissä vaaleissa varmaan jonkin verran nousee niin kuin erilaiset populistiset liikkeet eri puolilla Eurooppaa. Osa niistä on niin kuin vahvasti eurokriittisiä tai eurovastaisia omalla agendallaan. Osalla on tällainen tiukka oikeistoagenda ja nämä ryhmät on hyvin niin kuin heterogeenisia. Eli mä luulen, että se vaikutukset sit siihen niiden käytännön tekemiseen ei välttämättä ollenkaan niin suuret, koska mä luulen, että he eivät pysty siellä parlamentissa kokoamaan järkeviä ryhmiä ja niin kuin ikään kuin viemään sitä kaikkea energiaa toiminnaksi. Ja mä toivon, että kansalaiset näkee tämän näiden populististen viestien läpi ja ymmärtävät sen, että siellä Euroopan parlamentissa pärjää vaan siten, että toimii rakentavasti ja kykenee uudistamaan eikä vaan vastustamaan. Brittiläinen EU-skeptikko Nigel Farage on syyttänyt EU:ta ja Yhdysvaltoja Ukrainan kriisin lietsomisesta. Mitä ajattelet tästä? Ajattelen, että se on tällaista juuri tyypillistä populistista retoriikkaa, jota käytetään tällaisissa tilanteissa. Vastuullinen poliitikko ei tämän tyyppistä viljele, ja me kaikki tiedetään, että tämä Ukrainan tilanne on haastava, ja se tulee olemaan näissäkin vaaleissa merkittävässä roolissa. Itse asiassa me ollaan tilanteessa, jossa Euroopassa pitkän ajanjakson jälkeen keskustellaan rauhasta ja tulevaisuudesta tästä näkökulmasta, rauha ja vakauden Euroopasta. Ja se, että on puhuttu Euroopan unionista maailman suurimpana rauhanprojektina on edelleen ajankohtainen ja se pitää muistaa, että vain tällaisella kansainvälisellä yhteistyöllä ja tällaisella maltillisella yhdessä tekemisellä niin me pystytään saamaan näitä tuloksia aikaan.